No niin, nyt ollaan Kemppitalli Oy:llä ja Jokimaalla on kunnia toivottaa Kimmo Kemppi Kemppitalli Oy:ltä tervetulleeksi Jokimaan Jackpot-kilpailuun. Kiitos. Siitä plakaatti. Ja käydään läpi, eli meillä on tämmöinen uusi kilpailu Jokimaan Jackpot, josta mediasta tiedetäänkin, että Kimmo, olet ollut itse tässä vahvasti taustavaikuttajana ja mukana luomassa tätä kilpailusarjaa. No mun mielestä me ollaan siinä tilanteessa, että meidän pitää luoda itse uusia kilpailumahdollisuuksia hevosen omistajille. Tämä on esimerkki vaan yhdestä kilpailumuodosta ja jos mä oon katsonut, niin nyt mä oon nähnyt, että myöskin Jokimaalta tulee uusia kilpailumuotoja eri-ikäisille ja eri rahasille hevosille ja mun mielestä se on se suunta, mitä kaikkien raviratojen kannattaisi tehdä ja tämä on vaan yksi niiden muiden kilpailujen joukossa. No, Kemppitallilla on muutama hevonen, mitä voitaisiin mahdollisesti käyttää, mutta se nähdään vasta sitten lähemmin, että onko ne kehittyneet siihen pisteeseen, että niillä on realistista ajaa tässä kilpailussa. Että yhtä todennäköistä on se, että me käytetään se omalle hevoselle kuin se, että me voidaan tehdä jonkun muun hevosen kanssa diili. No niin, eli siitä pientä vinkkiä, että nämä ei aina ole sidottuja tosiaankaan siihen osallistumisoikeuden omiin hevosiin, että tätä tilannetta seurataan sinne kesään asti. Nimenomaan, että tämä on lippu, millä voi minkä tahansa hevosen kanssa osallistua siihen. Just näin. Nyt alkaa kova spekulointi kohti kesää ja seurataan varsojen kehittymistä, niin vielä kerran tervetuloa ja nähdään elokuussa sitten Jokimaalla. Kiitos paljon.